Mitä lauletaan? No minkä te haluatte Te laulaa? laulatte Minkä te myös. osaatte? Te myös. Me osataan kaikki. Niin, mitä te osaatte? Sanokaa. Mitä te osaatte? Siitähän se kyllä. Me ollaan no pikku viilin. Ei me sitä nyt lauleta. Laulakaa vaan. taustanauha. Niin. Kuka mikä saunassa betteli? No niin, nyt se tulee. Slip. No ei, mutta No niin, hei. Ei me nyt sitäkin lauleta. jos me vedetään kertsi kerran. Mikä se on viime? Kertsi kerran. Toi on hyvä biisi. No niin, Ei. No ei Se menee ihan pyllylle. no niin. Sä oot niin kriittinen. Kai Sun pitää silmittävää. tehdä Iida. muuta. Ole hiljaa ja laula. Tai Just Ida, ole hiljaa. Okei, mä olen hiljaa. Ja laula. Ja laula. no niin. Laula. No aloita sä sit. Eikö mitä me lauletaan? No jos me sit lauletaan se. Ai se vain. Joo, Ei kai me laulataan nyt se. sitä lauleta. Tää on niin basic kertsi. Lauletaan se! Lauletaan se! No en mä tiedä. Lauletaan se, okei. No niin, Ei nyt ette lauleta taas sitä. ala tappelemaan. Nyt laulatte. Sä aloitat. Ei. Sä aloitat. Vanhempi. Kanna vastuus nyt. Niin. Joo, Essi. Nyt tuli hirvet paineet. Mitä me lauletaan? Mikä se iska se joululaulu on? En mä tiedä se mikä se laulaa. Sieltä tuli niinku selkeästi vastalause. Ei mennä. Ei sitä enää. Ei enää. Ei ikinä. Never again. Ei me sit ehkä lauleta mitään. Laulatte. No niin. No niin. Estradi on teidän. Mikä joululaulu? En mä tiedä. Sä voit keksiä kanssa. No se minkä te sovitte aikaisemmin. Essi aloittaa sen nyt. Älä potki. Ai sä muista sitä enää oikeesti. Tämä on ihan mutka. Vaikka sulla olisi niitä rastoja päällä. En mä nyt, jos sä keksisit sen joululaulun, niin sit se olisi hyvä. En mä muista. Aloita sitä. Niinku laulamaan. Ei mulla mitään muuta. Mitä me aina sit lauletaan? Heittäkää nyt jotain, kun tää on nyt kauhean vaikeet. Mikä biisi vai? Niin. Sleepy Sleepers. Hei. Kuka mikä saunassa veteli? Petteri että minä- Punakuono oli poro nimeltään. 7. Ollut tehono. Okei, no mä voin yrittää. No kyllä mä sen kertsin osaan. Mut eikö se riitä? Okei. Okei. Otetaanko me se alkukin siihen? Okei, Joo, otetaan tietenkin. okei, kolmesta. Mistä me lähdetään? No sit. Ei mut mistä sävelestä? No ei se, kyllä se löytyy. Lähtekää ihan alusta. Okei, kolmesta. 1, 2, 3. Tää on just hyvä. Matti ja Teppo. Mä joka päivä töitä teen. Joka ainoa aamu 7 meen. Ja sen me teemme siksi vain. Että kulta sä jaksat olla mun omana. Ehkä parempaa olisi voinut isälle valita. Ole ihan hyvä. Me lauletaan se joululaulu sit taas. En mä tiedä, mikä se joululaulu edes oli. Tää oli nyt sit. Niin. Joo. Mennäänkö Noin, istumaan nyt nyt ennen voidaan kuin mennä. taas ongelmia? Missä? Ja Anna, nyt voi lopettaa.